Morvan taas kaikille, se on Finn täällä ja pitkästä aikaa mä oon taas tämmösen videon parissa, missä mä vaan istun tässä tuollani ja selitän. Elikkäs, tehän tästä asiasta nyt vähän lyhyempi. Joo, mä menetin kaiken datan mun koneelta. Tää on todella vaikea. Siis mitä tapahtui oli se, että mulla korruptoitu Windowsi. Mä en saanut sitä korjattua, vaikka mulla olikin asennuslevy, 2 kappaletta. Tällainen muistitikullinen, siis Windowsin asennus, se ohjelma. Mä en saanut sitä korjattua, joten mä jouduin tekemään uuden asennuksen. Ja tarkoittaa, että kaikki menetettiin, mitä mulla oli siinä järjestelmän kovalevy. Tästä tarkoittaa myös sitä, että multa meni kaikki pelit, mitä mä olin tannut pelien mukana, meni myös niiden saveit. Että. Joo. No, tällä hetkellä me ollaan siis semmoisessa tilanteessa, että kun me mennään tänne, tarkoittaa tätä, että kun mennään tänne, huomaamme, että ei näy mitään. Mennään tänne. Kaikki saveit on poissa. Kaikki puuttuu. Joten mä oon tässä hetkellä semmoisessa tilanteessa, että mä en pysty oikein tekemään miten. Mulla ei ole niitä savejä, eikä mulla ole niinku mitään. Mulla on ne pari läpipeluuta, mitä mulla on menossa. Mä en pysty niitä jatkamaan vielä, koska mulla ei ole niitä savejä. Kaikki pelit, missä niinku on jossain cloudissa tai jossain muussa ne savet, niin kyllä ne toimii. Ei siinä. Todennäköisesti mitä mä sitten aion tehdä, niin on se, että mä aion, kun se muun muassa on Andreasin, mä aion tehdä uuden savein ja pelata siihen asti, mihinkä mä viimeksi jäin. On se hyvä, että mä rekordaan näitä pelejä ja pistän ne sillä niin kuin, että mulla löytyy ne raaka-materiaalit vielä osittain. Mä tiedän, mitä mä oon tehnyt, mihinkä asti mä oon jäänyt. Pystyn seuraamaan tarkasti, mitä kaikkea mä oon tehnyt. Minecraftin kanssa mä ajattelin, että mä teen sen maailman uudestaan. Mä otan käsini sen jotenkin, etsin sen seedin ja rakennan kaiken uudestaan sinne. Ja en tee videota kyseistä aiheesta. Joten. Saatana. Tää on jotenkin niin vaikeeta puhua tästä asiasta, kun. Niin. Ei vaan pysty. Mutta kuitenkin. Kiitoksia kun katsoitte tämän selitysjakson. Me nähdään taas joskus. Se on Fintru. Minä on taas. Helvetti. Kiitoksia kun katsoit tämän videon. Me nähdään taas joskus. Moro.